on kymmenen. Jopa mak. Pitäisikö meidän mennä vielä pidemmällä tän talon sentteri, mitä minä en kattonut yhtään menikö sinne? Täällä on äijä. Tossa on äijä. Cancel last. Tulee siihen sun luokkille. Joo. Hostile UAV overhead. Tässä on tossa. Saa kukis. Bounty target group has been marked. Kill them all. Reinforcements inbound. Sä sait toisen hoideltua, niin toinen on siinä mun ruumiilla vielä. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Mis? Mun takaa. Tulee sieltä. The safe zone. Enemy right. Sniper rifle here. Toinen. Vittu. Tuli sieltä. Mä oon nyt takasin. Your squad mates back on station. Good work. Ne flänkkäs meijät. Ties missä me ollaan. Vai toinen on kaasu. Tässä on kaksi ajan, toinen crackis. Varo, älä mene siihen, ei. Hostile UAV active. Bosnia, hostile UAV. Plate. Rikoin 3 pleittiä kaverilta. Se on, oli siinä, tasan siinä yläpuolella. You're losing ground. Head to the safe zone now. Mä mennä. Mä huono vaan lentää. Älä tänne ihan määrin, jos vaan voidaan. Koko myrkky. Joo, tää päättyy tosi hyvin. 3 tiimiä. Real charge. Only 5 remain. Finish the job. Se on 2-1. Gas is moving. Advise you head to the safe zone now. You have a lot of ground to cover. Otas, Dossi. Tämä Dossi. Tää ei suostu leittaamaan. Se on jossain tässä. Vai? Tuu sinne. Tässä on saa ihan. Gas is closing in. Tos. Advise you move to the safe zone now. Reikki. Mission accomplished. All targets eliminated. Noni, poika. Tulihan se sieltä. Mä heitin stunnin, sit mä taisin käsittyy. Se meni siihen pieneen compoundiin sisään. Sit se heitti vasta flashin.